Isän toi koti arestiin ja mut hippipotkulla karkasin ikkunasta. Olenhan super ninja. Vaikka käytin näkymättömyysloitsua, taisi naapurin Auli minut huomata. Olenhan super ninja. Olen näkymätön. Tuli siihen varis ja kysyi Maunolta. Tahtoisitko lentää sä ekaluokassa? Kova bunga! Haija! Nyt loppunen saamarin ikialeiköt! Super ninja. What does the fox say? Now, make me feel it. Make me feel alive again. Tulee vettä, kura vettä, Esterin perseestä. Tulee vettä, kura vettä, Esterin perseestä. Rihanna, täytyy uuniin panna. Heitä homo voltti! Mitä muuta Turkuun kuuluu? Kiskoessa munat jäi vetoketjun väliin. Jeesus, saatana! Vittu! Jotta saatanaa muka! Ei mikään me saatana kohtuudella! Maapallo, kaksi suurta nyt kohtaa. Kappaan syliin sut oot vankini mun. Kostoa, silmät kuumeiset hohtaa. Niin kuin leijonan juuri haavoitetun kasvoin. Vittu viimaa pitää juu, ei niin saatana tämä... On tämä kyllä työmaa, saatana. Vittu se on ainut tämmöstä taistelua, saatana. Ei vittu! Titanic, rautavuori, Titanic, rautavuori, maine kauas kantautui, sen eessä ihmismieli antautui, ja minä olin Titanic, jättiläinen Titanic, äärimmäinen, aina miehen vertainen, ja uskoin, että oisin tässä ainutkertainen kuin Titanic. Taas saavun vanhaan rantakahvilaan. Se ennen puolta yötä suljetaan. Helikopteri lentää siinä taikuri saapuu näyttää ilmaiseksi filmejä. Well, I have a tendency to wear my mind on my sleeve. I have a history of losing my shirt. It's been 1 week since you looked at me. Yo, VIP. Let's kick it. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. All right, stop. Moottoripyörä, skootteri, on hälläripyörä, napusia naisia katsastan, moottoripyörällä ratsastan. Let it go, can't hold it back anymore. Nyt savusaunan kiukaalla lennän mä kuuhun. Yo, man, let's get out of here.
Word to your mother. Lujaa, nyt lentää, tää kiuas savusauna. Holy fucking shit, it's a dinosaur! Jesus Christ, what the fuck? Oh my fucking god, fucking dinosaurs! Holy shit, what the fuck? Nyt Ivan pistää ratsua juoksuun ja tsarimiehet kannoilla on. Ja pikku Katjan hiusten tuoksuun sekoittuu pelkonin mittaamaton. Give my regards to your boss when you get home. Nasse setä on toisaalta hyvin vihainen teille, pikku mussukat! I'm in front of the prison camp. Excellent, Snake. Age hasn't slowed you down one bit. No vittu mieti.俺ギャルを始めました BK 卒業パンツくたくたっていうか昨日も渋谷好きな食べ物はシーザーサラダガングロメッシュにからコンレンズパラパラダンスの猛練習パラダイスに陶酔表現中ギャル男ステージ